lopulta kun ilmoittautuneet olisi 964, niin oltiin todella yllättyneitä. No ekat fiilikset oli varmaan, että vitsi, tää on niinku iso paikka. Siitä tää sitten lähti. Mä pakkasin ensinnäkin hirveän pitkään ja mietin tarkkaan, että mitä mä otan mukaan. Ihan niinku isot asfalttitiet kaikkialla ja jotain niinku palmuja rannassa. Ja... Nyt ei oikeasti päästä hellettä pakoon pari viikkoa. Tosi kiva semmonen yhdessä tekemisen meininki. Se oli tietenkin järkyttävä fiilis. Siellä huomasi, että meistä on niinku rakentunut vähän niinku sellainen iso kaupunki. Japanin Jambore ylipäätään on maailman suurin partioleiri, jota VOSMI järjestää aina joka 4. vuosi. Ja se järjestelyvuoro kiertää aina maasta toiseen, eli nyt tänä vuonna se pidettiin Japanissa ja 4 vuoden päästä se pidetään sitten tuolla USAssa. Mä innostuin Japanin Jamboreesta varmaan syksyllä 2012, kun olin juuri johtanut edellisen partioprojektini, eli tämän piirileiri Huiman. Sen jälkeen mietin, mitä seuraavaksi se partiossa tekisi ja ajattelin jotain kansainvälisyyteen liittyvää ja sitten tämä Jambore-projekti sattui, haettiin just johtajaa tälle Jamboreelle ja päätin sitten hakea mukaan. Minut sitten valittiin johtajaksi keväällä 2013, siitä tämä sitten lähti. Mä innostuin Japanin Jamboreesta jo kesällä 2011, kun oli edellinen Jambore Ruotsissa. Ja silloin mietin, että olisipa siistiä lähteä Japaniin sitten 4 vuoden päästä. Mutta ei sitä nyt siinä vaiheessa vielä tehnyt sitä päätöstä, että lähteekö vai ei. Sitä vaan ajattelin, että olisi kiva lähteä. Pestauduin leirilippukunnan johtajaksi. Mä ajattelin etukäteen, että jos leirille lähden, niin se voisi olla semmoinen pesti, missä viihtyisin. Tai mietin sitä, että jos siihen saa semmoisen kivan porukan, jonka on kiva lähteä leirilippukuntaa luotsaamaan, niin sitten pestaudun siihen hommaan. Mä innostuin heti Ruotsin Jamboreen jälkeen 2010, kun mä kuulin kavereille, jotka oli ollut siellä, että kuinka siistiä niillä oli, niin tuli heti sellainen kateellinen fiilis, että munkin pitää päästä kokemaan jotain tuollaista. Mä innostuin Japanin Jamboreelle lähtemisestä, kun mä olin 2011 Ruotsissa leiriläisenä ja siellä oli niin siistiä ja kaikki oli tosi hauskaa ja makeeta, niin sitten mä halusin heti lähteä uudestaan seuraavallekin Jamboreelle ja Japani vaikutti sellaiselta maalta, missä olisi niinku siistiä käydä ja täällä, niin heti silloin Ruotsissa tuli semmoinen olo, että haluan lähteä uudestaankin. No leiriin valmistauduttiin ankaralla suunnittelulla, eli kuitenkin lähdettiin todella kauas Japaniin, mikä tarkoitti niin kuin logistisesti tämmöistä isointa operaatiota, mitä Suomen partiolaiset on koskaan tehnyt. Eli näin iso ihmismäärä ei ole ikinä siirretty näin kauas. Ja siihen tietysti riittyi se, että meidän budjetti kasvoi aika isoksi. Eli meillä oli lopulta vähän vajaa 3,5 miljoonaa euroa meidän budjetti, mistä sitten tietysti matkoihin ja näihin meni suurin osa. Ja sitä sitten lähdettiin matkatoimistoyhteistyökumppanin kanssa kehittää ja sitten saatiin aikaan tämmöinen hieno kokonaismatka sitten näille lähtiöille. Meidän tavoitteena oli saada 400 lähtiä, mikä olisi ollut todella hyvä meidän mielestä. Ja se verrattain aikaisempiin Jamboreisiin ja nyt, että lähdetään kauas ja oli vähän arvokkaampi matka. Mutta sitten lopulta, kun ilmoittautuneet olisi 964, niin oltiin todella yllättyneitä ja positiivisessa mielessä, että saatiin näin iso joukkue kasaan. Meidän leirilippukunnan kanssa tutustuttiin tosi hyvin, kun meille järjestettiin 3 sellaista ennakkotapaamista, jossa oli kaikenlaista verkostoitumista ja tutustuttiin Japanin kulttuuriin ja mietittiin, että mitä kannattaa ottaa mukaan ja millaista siellä leirillä tulee olemaan. Niin siinä tutustui tosi hyvin siihen leirilippukuntaan ja meillä oli oikeastaan valmis porukka, kun me lähdettiin sinne Japaniin. Ja se varmaan teki siitä reissusta tosi paljon paremman, kun ei tarvinnut siellä Japanissa käyttää aikaa siihen, että tutustuu. Yhdessä käytiin varustelistaa läpi ja tutustuttiin Japanin kulttuuriin, tehtiin sushia ja opeteltiin käsin pesee pyykkiä ja muita leiritaitoja. Ja sitten niin kuin itse leirillä niin vastattiin niistä leiriläisistä, että pidettiin huolta, että niillä on kaikki hyvin. Mä valmistaudun Jamboreihin silleen, että mä pakkasin ensinnäkin hirveän pitkään ja mietin tarkkaan, että mitä mä otan mukaan. Ja loppujen lopuksi se pakkaaminen ei välttämättä ollut niin suunniteltua, mutta kyllä kaikki tarvittava olikin mukana. Nukuttu ehkä yhteensä noin 30 minuuttia ja sitten lopun sitten koomattu ja hetki sitten tultiin Pohjois-Korean yli, mutta onneksi meitä ei ammuttu alas. Nyt ollaan laskeutumassa, näkyy pilviä. Lämpötilan kohteessa on
lähentelee 30 jo tällä hetkellä. Että mielenkiinnolla odotamme, miten reppujen rottaaminen sitten edistyy. En myönnä nukkuneita. Hyvää huomenta näin 3 aamulla. Olimme tuolla Helsinki-Vantaan lentokentällä, joka oli semmoinen kuulutuksesta vapaa lentokenttä, niin tämä ei ole semmoinen kuulutuksesta vapaa paikka, että parhaimmillaan täällä on 3 ihmistä kuuluttaa päällekkäin ja sitten soi 2-3 summeria ja valoja vilkutuksilla, että olisi vähän paniikinlaista tunnelmaa. Meillä on aika hulluna kamaa ja täällä on aika hullun kuumaa, mutta kukaan ei ole oikeastaan nukkunut, mutta että hyvä meininki. Information overload on tämä sana, mikä kuvaa parhaiten tällä hetkellä. Me päästiin oheismatkalla tutustumaan Japanin kulttuuriin tosi siististi silleen, että me nähtiin sellaista tosi vanhaa japanilaista kulttuuria, me nähtiin temppeleitä, me nähtiin samuraita ja sellaista. Ja sitten me nähtiin tällaista niin kuin modernia Japania, me nähtiin Hello Kitty ja kaikkea tällaista. Se oli tosi siistiä nähdä, miten monipuolinen paikka Japani on. Päällimmäisen oheismatkasta jäi mieleen tietenkin se, että Japanissa on tosi paljon enemmän ihmisiä kuin Suomessa ja se näkyy katukuvassa. Katukuvassa näkyy ihan sikan ihmisiä, mutta silti Jamboree näkyy tosi selvästi. Joka päivä kun käveli Tokion kaduilla, niin vaikka siellä oli miljoonia japanilaisia, niin joka päivä näkyy eri maalaisia partiolaisia. Ja se oli tosi siistiä, että tavallaan nähtiin, että Jamboree on Japanissa jo siellä Tokiossa viikkoa ennen leiriin. Tämä on aika kummallisen makuinen. Tämä on samaan aikaan makea, mutta sitten semmoinen, tiettikö semmoinen japanilainen, semmoinen japanilaisen vapaa. Ja hirveä, vähän semmoinen etikkainen. Täällä on melkein ruuhka-aika. Täällä on 7:30 ruuhka. Eli tosiaan oheismatka tehtiin yhdessä siis matkatoimiston kanssa, mikä oli todella hyvä päätös, koska se, että itse lähtee järjestämään vieraaseen maahan kaikkia maakuljetuksia, majoituksia ja muuta, niin se on tosi iso työ. Niin päädyttiin tässä sitten niin ammattilaisten apuun ja se oli todella järkevää ja silti meidän nämä matkapojat, eli Kuivasaaren johdolla tämä matkatiimi sit suunnitteli oheismatkan niin kokonaan ohjelman itse ja sitten mietti ne kohteet, mihin mennään ja kävivät ne sitten testaamassa etukäteen, että näki vähän ne paikat ja muuta. Ja täytyy sanoa, että tästä oheismatkasta tuli pelkästään positiivista palautetta, että siinä onnistuivat kyllä erinomaisesti. Ja se vaati kyllä varmasti lukuisia, varmaan satoja exceleitä ja pyörityksiä, että miten saatiin ne meidän 450 ihmistä, mitkä oheismatkalle osallistu vähän reiluun, niin miten ne saatiin niihin matkaryhmiin ja sitten jaoteltua niin kuin eri kohteisiin, eri aikoihin ja eri hotelleihin ja näin. Niin se oli todella iso työ ja se onnistui tosi hyvin ja kaikki ne kohteet, missä käytiin, ne oli kyllä todella mielenkiintoisia ainakin omasta mielestä ja saamamme palautteen perusteella mä sanoin, niin sitä mieltä oli myös muutkin. Ihana. Ihana. Oi kun sä oot niin ihana. Ei juu. Asia kunnossa. Jamboreen leirialueelle kun me saavuttiin, niin no ekat fiilikset oli varmaan, että vitsi, tää on niinku iso paikka ja tosi erilainen kuin esimerkiksi Ruotsin leirialue. Ruotsin leirialue oli enemmän sellaista niinku, tavallaan mun mielestä enemmän sellaista peltomaista ja luonnontilaista, mutta toi oli niinku tosi sellainen, että siellä oli isoja rakennuksia ja ihan niinku isot asfalttitiet kaikkialla ja jotain niinku palmuja rannassa ja kaikenlaista niinku tosi erilaista kuin mihin on ikinä niinku tottunut Suomessakaan tai missään muualla, että niinku tosi erilainen leirialue kuin missä on ikinä ollut. Kun me tultiin leirialueelle ja me oltiin oltu oheismatkalla just viikko ja totuttu siihen, että aina välillä pääsee ilmastoituihin tiloihin. Ja kun me tultiin ulos sinne kovaan helteeseen ja tajuttiin, että nyt ei oikeasti päästä hellettä pakoon pari viikkoa, niin se oli tietenkin järkyttävä fiilis. Mutta onneksi siihen helteeseen tottu ja leirielämään tottu vähän erilaisissa olosuhteissa kuin mitä Suomessa täällä normaalisti on. Raskaan oheismatkan jälkeen, kun saavuttiin leirialueelle, niin oli tosi kiva nähdä, että siellä oli tuttuja, hyviä kavereita Suomesta vastassa, ottamassa meidät vastaan ja esittelemässä meille leirialueen. Se oli tosi siistiä, että se leirialue tuntui heti kodilta, kun oli kaverit esittelemässä, että millainen paikka se on.
pesti oli sellainen, että puolet leiristä me tehtiin arviointia sellaisesta Messengers of Peace tällaisesta projektista. Et me juteltiin ihmisten kanssa, miten se projekti on niiden mielestä toiminut, ja sitten loppupuolisko leiristä me kerättiin ihmiset palautetta siitä leiristä. Että meille tuli aina ihmisiä kertomaan, miten mieltä ne on ollut kaikesta ja miten kaikki on sujunut. No kun me tultiin leirille, niin mulla ei ollut mitään hajua, että mikä mun pesti tulee olemaan leirillä tai mitä mä tulen tekemään. Ja itse asiassa 1 tai 2 ekaa päivääkin meni kokonaan silleen, että kaikki mun kaverit oli jossain pestikoulutuksissa ja tälleen, mutta mulla ei ollut edelleenkään mitään hajua, mitä mä tulen tekemään siellä. Mutta sitten yksi ilta niin Suomen joukkueen viestintäpäällikkö vaan soitti mulle, että heillä on tultu kertoa, että mut on valittu johonkin tällaiseen pestiin, ja sitä kautta mä sitten seuraavana päivänä mäkin sain tekemistä. Suomalaiset on perinteisesti aina kun on lähtenyt maailmalle, niin on aina ottanut mukanaan sitten saunan. Ja mekään ei tässä tehty poikkeusta, vaan sitten Aksu tiimeineen sai tuotua Japaniin 3 saunaa. Ja siinä oli vähän sitä, aluksi mietittiin, miten ne lämmitykset ja muut hoidetaan, mutta lopulta päädyttiin sitten tämmöisiin niin kuin kaasulämmitteisiin puukiukaisiin, joiden ympärillä oli sitten rakennettu tämmöisestä niin kuin puukehikko ja siihen sitten tämmöiset niin kuin pressuista tai niin kuin teltat. Eli tämmöiset 3 kaasulämmitteistä telttasaunaa meillä oli siellä. Ja täytyy sanoa, että ne toimi kyllä tosi hyvin. Et itse pääsin sitten pestini puolesta useamman kerran saunomaan ja saunottamaan muita siellä. Niin täytyy sanoa, että se oli kyllä ainut hetki, kun leirille oli viileä, kun tuli sieltä kuumasta saunasta ulos sinne viileään tai noin 25-asteiseen ulkoilmaan, ja siinä hetken sai tuntea sen olon, kun nyt on oikeasti viileä. So sauna work is one kind of treatment for human being. So it's for skin and it's for internal organs, particularly muscle.
Leirin ohjelma yllätti positiivisesti. Se oli tosi vaihtelevaa ja oli paljon semmoisia ohjelmia, jotka oli leirialueen ulkopuolella. Me päästiin esimerkiksi vierailemaan Hiroshiman rauhanpuistossa ja sitten päästiin yhten päivän vierailemaan erityiskoulussa ja apinapuistossa ja puutarhassa. Ja varsinkin se Hiroshiman vierailu ja sitten se vierailu sinne kouluun niin oli leiriläisten mieleen ja ne kehui niitä tosi paljon. Sitten leirialueella oli kulttuuriteemainen ohjelmalaakso ja tiedeteemainen ohjelmalaakso ja sitten oli beach-teemainen ohjelmalaakso, jossa oli kaikennäköistä urheilua. Iltaisin meillä oli mahdollisuus käydä tutustumassa leirialueeseen, käydä juttelemaan ihmisille, joiden kanssa oli tutustunut päivän ohjelmissa. Ja iltaisin oli kaikenlaisia aktiviteetteja myös erilaisissa kiskoissa ja kahviloissa ja sellaisia ohjelmalavoja. Ja joka ilta siellä kun kiersi, niin näki varmasti jotain uutta ja ihmeellistä. Meidän mielestä Jamboreella oli ennen kaikkea kansainvälinen tunnelma, mutta myös semmoinen niin yhdessä tekemisen meininki, jotenkin niin meidän alaleirissä, niin oli tosi kiva semmoinen, että tehdään yhdessä ja autetaan muita. Bajamajat päiväsaikaan Japanissa oli vähän samanlaisia kuin sauna Suomessa. Siellä oli tosi kuuma ja sieltä tuli ulos ihan hikisenä. Ainoa hyvä puoli, kun kävi päiväsaikaan bajamajassa, oli se,
että kun sieltä astui ulos, niin se 35 asteen helle, mikä siellä ulkona oli, niin tuntui oikeastaan aika viileältä. Meidän mielestä Jamboreella oli tosi hyvä tunnelma ja tietysti kansainvälinen tunnelma. Ja etenkin meidän alaleirissä niin oli jotenkin tosi kiva semmoinen yhdessä tekemisen meininki. Ja meidän leiriläiset kehu sitä, että kun lähti vaikka likavesiä viemään pois, niin aina tuli joku auttaa, että jos meni 2 ämpärin kanssa, niin joku tuli heti kysyä, että voinko mä ottaa ja kantaa ton toisen ämpärin. Ja siellä yksi tyttö meille sanoi, että mä en ole kertaakaan päässyt tonne sinne likavesiastialle niin, että joku ei olisi tullut auttaa. Et se oli jotenkin tosi kiva nähdä, että tehdään yhdessä eikä välitetä niistä maiden rajoista, vaan niin kuin yli valtakuntien rajojen niin autetaan kavereita, niin se oli tosi kiva. Monen hellenpäivän pelastus oli supermarket, joka itsessään jo ilmastoituna tilana oli tosi miellyttävä, mutta sen lisäksi sieltä sai jätskiä ja kylmiä juomia, mikä tietenkin oli tosi mukavaa helteiseen päivään. Lisäksi sieltä sai kaikkia eväitä, jos oli jäänyt nälkä. Sen leirin aikana siitä koko Jamboreesta kasvaa vähän niin kuin sellainen yhteisö, että huomasi just, että avajaisissa, varsinkin ehkä istiavajaisissa meininki ei ehkä ollut niin mitenkään ihan katossa ja siellä oli silleen, että ihmiset niin kuin, oli kyllä ihan innoissaan, että kiva olla Jamboreella ja tälleen, mutta sitten huomasi kyllä, että päättäjäisissä se meininki oli ihan erilainen, että se oli tosi sellainen, että me ollaan kaikki ollut täällä yhdessä ja me ollaan rakennettu tää leiri ja me ollaan tehty tästä hienot pari viikkoa ja että on ollut ihan upea kokemus ja siellä niin kuin huomasi semmoisen, että miten paljon se yhteisöllisyys vaikuttaa siihen leirin meininkiin. Että siellä huomasi, että meistä on niinku rakentunut vähän niinku sellainen iso kaupunki yhdessä. Leirilippukunta oli tavallaan niinku koti siellä leirillä. Et kun oli koko päivän seikkailut tuntemattomia ihmisten ja tuntemattomien paikkojen ja ulkomaalaisten keskellä, niin tuntui ihan kivalta mennä iltaisin takaisin sinne tavallaan omaan kotiin ja pieneen palaan Suomeen. Että leirin päättäjäiset oli mun mielestä vähän kivempi vielä kuin se avajaiset. Siellä oli vähän enemmän sellaista meininkiä ja pääsi niinku itsekin vähän jotain tanssimaan ja siellä oli pari sellaista japanilaista tyttöbändiä esiintymässä ja se oli kyllä mun mielestä kiva juhla. Ja sitten varsinkin meillä oli erikseen vielä isteille päättäjäiset vielä niinku virallisista päättäjistä seuraavana päivänä, se oli mun mielestä ehkä kaikista kivoin näistä seremonioista, vaikka se oli sellainen kaikista pienin, koska siellä oli vain istit, mutta siellä oli nämä kaikilla maiden istit oli saanut itse kehittää ohjelmaa ja siellä oli tosi sellainen niiden, tuntui tosi hauskalta, kun se oli itse kehittelemään ja sellaista, mistä ne oli itse tosi ylpeitä. Pike busse! Alue! Together now, it's time to sing again. We're gonna let it shine. Ignite the power in their hands, the power that we are. We're gonna make it real. Come together now, it's time to smile again. We're gonna make it happen. Ignite the power in their hands and reach up to the sky. We're gonna fly away. Come on, let's have some fun and jump the jamboree. We can make it real.
have some fun and jump the jamboree. We can make it real. You and I are here for each other, one for all for one. Meidän matka kesti yhteensä noin 5,5 viikkoa, vähän reilu. Niin, kyllä siinä alkoi pikkuhiljaa tulee semmoinen, että ehkä puolitoista viikkoa oli semmoinen, että nyt voisi niinku lähteä kotiin, vaikka Jamboreella oli tosi siistiä ja tällainen, niin siellä se kuumuus oli niin väsyttävää ja sitten tuli vähän semmoinen, että nyt kyllä kelpaisi päästä kotona suihkuun ja silleen, että ei tulisi sen jälkeen heti hikiä. Niin vähän tuli koti-ikävä kyllä loppuvaiheessa, pakko myöntää. Jamboreen jälkeen oli tosi hyvä fiilis palata kotiin. Reissu oli tosi pitkä ja sen jälkeen alkoi olla jo sellainen fiilis, että pakko päästä kotiin ja kertoa sellaisille kavereille, jotka ei ollut reissussa mukana, että millaista oli. Me lähdettiin leirialueelta oikeastaan 2 päivää leirin päättymisen jälkeen. Se oli oikeastaan aika mukavaa lähteä sieltä silleen, että leirialueella ei oikeastaan enää ketään ollut. Niin ei jäänyt sellainen haikea fiilis, että nämä jää tänne, mutta me lähdetään pois. Et siitä tuli sellainen hyvä fiilis lähteä pois, kun ei siellä ketään enää ollut. No vahvimmin mieleen jääneitä asioita Jamboreesta on varmaan kaikki ihmiset ja uudet kontaktit, mitä on tehnyt ja sellaiset, kun on niinku pystynyt vaan kävelemään siellä kadulla ja sitten jokainen ihminen moikkaa sua ja tälleen, niin se on musta tosi siistiä, kun siellä on niin sellainen tavallaan ystävällinen ja kansainvälinen tunnelma. Suosittelen kyllä ehdottomasti lähtemään seuraavalle Jamboreelle istiksi, että se on tosi erilainen kokemus kuin leiriläiskokemus ja tosi erilainen kokemus myös kuin se, että on Suomessa partioleirillä Pestissä, että kun se on niin paljon isompi leiri, niin se on tosi erilaista, miten siellä asiat hoidetaan ja tälleen, että on kyllä tosi mielenkiintoinen kokemus ja enimmäkseen ehkä just niiden ihmisten takia suosittelen lähtemistä, että tosi paljon saa niin kuin, tosi helposti uusia kavereita ja pääsee näkemään tosi erilaisia kulttuureita. Ja jos haluaa lähteä Jamboreelle varsinkin niin kuin kauemmas, niin suosittelen kyllä ehdottomasti, että samalla reissulla sitten kiertää samalla vähän muutakin paikkoja, ettei niin kuin se kokemus jää vaan siihen leirialueeseen, että ehdottomasti jos jenkkeihinkin on lähdössä, niin kannattaa lähteä joukkojen oheismatkalle tai sitten ihan vaan omatoimimatkalle. Että toskin oli tosi kiva, että pääsi näkemään sitten muutakin Japania, että ei tullut pelkästään niin juna-asema ja leirialueet tutuksi.